Ei vieläkään, ei vielä. Mut ihan kohta, ihan kohta. Ajettiin, että nyt pääsee heittää puistossa, nimittäin ollaan Lahdessa, Mukkulassa ja nimenomaan täällä parkin puolella, koska täällähän on kaksi täyspitkää rataa, parkki ja foresti, niin nyt ollaan täällä parkissa näyttämässä, mitenkä väylät pyöritetään. Ja miten tämä nyt näyttää näin metsäseltä, tämä ensimmäinen väylä? Jotenkin ei ollenkaan parkilta vaikuta. No, on se mukava kuitenkin metsäväyliäkin siellä olla. Onhan se näin, että eihän täällä tietenkään ihan pelkkiä puistoväyliäkään ole. Ei heti ensimmäisellä väylällä päästään tällaista sviippaavaa haiseria itse asiassa harjoittamaan tässä. Se on juurikin näin. Ja sillä sviippaavalla haisilla sä haluat navigoida tuolta puiden välistä aika lailla tuota reittiä. Näytettiin aika lailla sama reitti, koska se tuntui hyvin selkeältä, joten sen tekemällä sä voit sen pöydin sitä heittää. Joo, ja yleensä ohjeet on selkeitä, niin tällä kertaa me annettiin jopa vaihteeksi selkeitä birdie-ohjeita. Kyllä, näin tehtiin. Aika tollanen ykkösväylä ja kakkosväylä, niin aika tollanen... Kakkosväylä. Haiseria heitetään tonne erittäin kovaan ylämäkeen itse asiassa, melkein 10 metriä. Ja väyläopasteen mukaan näyttäisi, että kaksi reittiä voi olla olematta. Joo, voi olla, mutta kuitenkin... Haasteen tässä tuo kuitenkin tuonne käppiin osuminen ja pieni ylämäki, että siis mittasuhteen hyvin simppeli, pöyritettävä väylä. Joo, eihän tuossa mitassa kyllä jo tosiaan ole mitään kummallista, mutta vähän kovemman heito se vaatii. Mitäs me ollaan muuten tekemässä? Sehän vaikuttaisi olevan How to Birdie Every Hole -rituaali. Aa, niin että siis piti vaan tilata kanava ja tehdä toi, niinkö? Kyllä, sen jälkeen alkaa tulemaan birdiejä. Okei, mutta mikä on aika outoa, niin... Tosi moni meidän katsojista ei ole edelleenkään tilannut kanavaa, joten siinä ei ole nyt ihan sit kuitenkaan onnistuttu loppuun asti siinä rituaalissa. No ei vissiin. Mä oon aikaisemmin sanonut se, että mua sitten hämmentää, että ihmiset haluaa birdiejä, mutta musta alkaa tuntua, että ihmiset on niin kuin jo luopunut toivosta niiden birdiejen saamiseen suhteen, jos ne ei kerran niitä halua. No, mutta tuossa se nappi kuitenkin on, jos siitä haluaa painaa tosiaan, niin ei se, sen enempäähän se ei vaadi kuin tuon. Niin siis... Se on todella pieni vaiva ja auttaa meitä todella suuresti. Mutta hei, tässähän niinku me ollaan vaan puhuttu tästä tällaisen pikku par kolmosen aikana. Niin tässä oli tällainen pikku par kolmonen tosiaan. Joo, hetkinen, heitettiin muuten vähän sviippaavampaa haiseria kuin ykkösellä vielä. Ja oli muuten aika pitkä ja alamäkeä ja tekninen ja tosta vaan, sekin vaan tehtiin jo. Niin tehtiin. Ja se oli haastava, mutta kattokaa siitä se, niin tiedätte, miten se voitte tehdä. Ja nelosväylällä nyt päästään tänne puistoon. No niin. Ja tässä sä haluat päästä avauksella aika lailla tänne ja jatkaa tonne. No taaskin aika hyvät ohjeet, on, niin aika simppeliksi on tehty taas väylä. Mutta se, mikä voidaan tässä nyt ensimmäisenä ottaa heti, niin on tuulikortti, koska se pitää ottaa keskimäärin kerran videolla. Joo. Niin, se on mun mielestä tässä. Hirveä tuuli oli. En tiedä, miksi se vaikutti tai miksi se pitää ottaa esiin tässä, mutta se nyt vaan oli. Okei. Tärkeä. On. Mutta tonne tosiaan halutaan kuitenkin mahdollisimman vasemmalle päästä. Niin kuin tässä nähdään, me... Mahdollisimman vasemmalle. Niin, me ollaan mahdollisimman vasemmalla, koska sitä lyhyemmäksi sulla tää lähäri jää. Kyllä. Ja... Lähärin voi sitten taas valita, että tonne viimeisten puiden sekaan kun heittää, niin oot tyyliin ringissä ja, ja tosiaan jos niiden ohi vielä menee, niin sitten oot oikeastaan jo kori alla. Että jep. Mä heitin tuossa tuota rystymidaria ja sä heitit tuossa forea, niin ei, siis voi valita taas omien vahvuuksien mukaan. Joo. Pitkästä aikaa. Ja niin kuin ylipäätään siis puistossa usein pystyy tekemään, että siellä usein on ne kaikki pelit ja mahdollisuudet tarjolla. Kyllä. Mut sit päästäänkin ekalle par femmalle, vitoselle. Ja nyt tuoksuu ihan niinku saman tien tuli sellainen pieni, tiedätkö, että niinku tuulahdus. Eagle, sellainen eaglen tuulaus. Onko tässä mahis itse asiassa eagle tää? Kyllä ainakin niinku mitan puolesta miettii 212 metriä. Kyllä. Niin kyllä se ehdottomasti siltä näyttäisi, että
Oho, mihin? Hetkinen. Jaa, niin tonne. No, tuolla ei varmaan väylä mene kyllä. Joo, no ei niin. Kuvata edes loppuun joo. Sinne se jonnekin katos vaan. Joo, katohan tää Esa, kato. Oi tolleen, noin. Tohon mandopuun viereen. Joo, siitä ohi kato vähän. Niin tossa katoa. On se eagle-paikka. Kato, siinä tämähän tuo. Tämähän se täydellinen avaus. Joo. Aa. Ootas hetkinen. Mihin? Pelkkää mettää vaan eessä. Jaa. Jotkut ei vissi osannut katsoa oikein nyt, että missä se oikeasti se viitti olikaan. Niin tää oli se sun niin tää olikin itse asiassa täydellinen. Okei. Joo, meillähän kävi tässä sellainen pieni hassu, että kun Esan heitto lähti, niin mä olin, ja oli kyllä Esaakin täytyy nyt tässä vähän sinne sanoa, että oltiin vähän sitä mieltä, että ei ollut ehkä se paras avaus, ja sitten se kuitenkin päätyi keskelle sviittiä itse asiassa. Joo, eli tonne viheriölle, kun pääset tasanteelle, mikä oli siitä, mistä mä heitin, niin sieltä pääsee jatkamaan suoraan linjaa. Mut hei, mitä me tehtiin? Me otettiin silti ne eaglet siitä. Kyllä. Eli tuulahdus oli oikeanlainen. Mutta kyllä kieltämättä vähän tuulahtelee nyttenkin. Meinaa 120 metriä par 4. Ja alamäkeen vielä. Mutta ei ole missään nimessä helppo meinaan. Puuta on ja hyvin tiukka kulma on. Siis tosi tiukka. 80 metriä näkyy tuossa oleva, että on tonne mutkaa. Ja sit se on suoraan oikealle se loput. Eli niinku, tää on ihan siis tolle just stollaava, fore. Ja sit pitäis päästä suoraan oikealle. Niin. No, siellä on jo ylälinja, kapeahko, mutta on. Kyllä kuultiin tässä vähän juttua, että ihan porukkaa jollain midarillakin painanut tonne ihan melkein nostoiglelle ja muuta. Niitä väyliä me ei löydetty tai niitä linjoja me ei tiedetä, mutta me näytetään ohjevideo kuitenkin, miten voi tolle ainakin driverilla laittaa sen tonne yläilmoihin ja iglettää. Jees, näin me tehtiin. Vai teitkö sä? Kyllä me molemmat tehtiin, kyllä me molemmat tehtiin. Joo, tehtiin. Hetkinen, siis par 5 taas. Ujuma. Siis vieläkin tuoksuu. Vieläkin vaan, että onks tässä hetkinen, 2, 4, 3, joo. Saari on lopussa. Jep. Mielenkiintoinen väylä, eli on tehty OB-tikuilla tavallaan toi koko väylän muoto itse asiassa, niin koko on. Väylä. Niin on, että sä haluat päästä mahdollisimman pitkälle sinne väylään, jotta sulle jäisi sitten taas hyvä jatkoheitto siitä ja sinnehän se liitely. Keskelle väylään näyttäisi menevä. Eli ei jää sen kummemmin selviteltäviä, että onko se sisällä. Ei jää. Ei todellakaan jää. Mulla kääntää kans vähän yli. Ei tahtonut. Ihan pitää. Ei tahdo ihan pitää. Sinne. Onko toi pelissä? Onko? Mitä sanotaan? Onko pelissä? Come on. Ja sieltä. Kyllä. Pelissä ollaan. Ja katsotaan sitten, kun jos tällaisen avauksen väylälle saa, niin tässähän on tosiaan iglemahikset. Näytti vähän albatrossimahiksilta, jos suoraan sanotaan, että oli, niinku, oli vähän linjoillaan menossa melkein koriin tuo. Joo, kyllä se ihan hyvin linjoilla oli. Joo, ehkä silleen pikkasen löysä baari, jos nyt täytyy jotain kommentoida tähän, mutta siis kiva väylä, ei siinä mitään. Että vaatii tarkkaa avausta ja mitä pidempää haluaa laittaa, niin sitä tarkempaa se tavallaan vaatii. Se siellä aika kapea kuitenkin on siellä kaukana se autti. Joo, mutta nyt on par 4, 1, 5, 7 ja OB kyllä tekee semmosia temppuja sekä tää vesi, että nyt kyllä ei niin selkeästi kyllä enää tuoksahtele ainakaan iikle tuolta. Ei kyllä todellakaan. Siis tuolla on toi haiserilinja, tuo on niinku tollanen aika turvallisen näköinen. Sitten tässä miettii, että missä tässä on se sviitti ja mihin tässä yrittää. Niin tuolla pääsee tuonne keskelle väylää, tuolla haiserilla. Se suoristi vähän liikaa. Niin. No, tuollahan on toki myöskin vasemmalla toi reitti. Mutta vai oliko se liikaa? Aa. Oliko se aika sopivasti? Mutta siitä tosiaan sieltä otettiin osumat. Kori osumat. Joo, mitäs täältä sitten tehdään? Neljäs eagle putkeen. Okei. Jaa. Tässä menee vähän tää How to Birdie Every Hole, vähän niinku, tää nyt menee vähän silleen, ei ihan niinku reisille, mutta ei nyt ihan silleen oo paras ohjevideokaan ollut tähän mennessä kuitenkaan. No tää kyllä alkaa kyllä menee vähän oudoksi tää. Ensimmäisen 8 väylän aikana on tullut 4 eagleä tossa nyt, että
No mutta siitä jollekin hyvä ohjevideo. No totta, totta. Kyllä se pitää joo, nyt vaan. On, kääntää siis, posiiksi vaan. Joo, joo. Kääntää posiiksi. Että ton kun joku suorittaa tuolla kisoissa, niin kyllä. Siis kyllähän tällä luulisi kyllä pärjäävän tällä ohjevideolla. Kyllä, kyllä. Joo, joo. Me ollaan nyt sitä mieltä. Sitten ollaankin aika killeriväylällä ylämäkeen 140 metriä. Joo. Vai oliko ylikin, mutta kuitenkin pitkä, erittäin pitkä avaus. Mulla karkas vähän vasuriin, meni kuitenkin aika pitkälle. Siinä oli taas mun pää taisi olla vähän eessä. Siinä oli varmaan vaikea kuvata sitä. Niin. Sulla ihan hyvän näköinen ässä. Jäi vähän puttia ja niin jäi vähän mullekin, mutta kyllä me siitä pirkot silti otettiin. Mm, näin ne voi tehdä. Mutta kymppiväylä sitten puolestaan antaa vähän hengitystaukoa. Meinaa 86-metrinen aukea väylä. Toki joo, tuossa on tuo oja, mutta ei se niin paljon tässä peliä tuu, että yksinkertainen hysse esimerkiksi tuolta. Niin. Joo, ja ne, ketkä on kattonut vähän kauempaa videoita, niin mullahan tulee aina tästä mieleen, niin kuin, oliko 2015 SM-kisat? Mm. Olisiko ollut silloin tosiaan Lahdessa, mutta kuitenkin niin monen vuoden takaa niin on ollut silloin tämä väylä ensimmäisenä väylänä muistaakseni. Niin jotenkin tulee niin kuin mieleen niitä videoita tästä hyvinkin, että joo, tässä on nähnyt joskus ennenkin tämän, vaikka nyt tulin ensimmäistä kertaa heittämään itse rataa. Kyllä. Mutta 11 väylä sitten jälleen tarjoaa pikku hengähyspaikkoja, mennään 87 metrin par kolmonen, ja jälleen aika yksinkertainen väylä. Mä voisin kuvitella, että tää on yksi radan helpoimmista, ellei helpoin väylä, koska tää on kuitenkin niinku tosi selkeä, ihan siis rystyhaiseri ja ei kuitenkaan mikään älyttömän pitkä. Niin mä luulen, että tää on siis radan helpoin väylä. Joo, kyllä näin voisi väittää. Toki tossa, jos jostain syystä vaikka oikealle lirvauttaisi liikaa, niin aika aikaisesti sitten joutuu kolmatta heittämään, että toki se on kyllä totta. Sitten voi tapahtua damagea, mutta kuitenkin veikaisin samaa, että helpoin väylä kyllä on ehdottomasti Mukkulassa. Joo, kuitenkin just suhteessa noihin muihin. Mutta väylällä 12, niin kuulemma harmillisesti on tuosta keskeltä tuo puu kaatunut, eli tuossa näkyy tuo kanto, niin silloin kun tuo puu on ollut tuossa pystyssä vielä, niin on vaatinut vielä ehkä teknisempää avausta, mutta nytten tollainen aika, että saat vähän valita jo melkein linjaa ja heittää, tai siis yleisin heitto tuossa varmaan on joku suora, joka vähän feidaa lopuksi. Jep. Jep. Mutta PD esimerkiksi tämmöinen 110, niin näyttäisi toimiva. Ainakin tähän mennessä, katsotaan toimiko se edelleenkin. Toimiva. Sulla vähän kääntää paremmin yli, mulla jopa skippasi tuonne vähän vasuriin korista sulla käytännössä kori alla. Jep. Jep. Erittäin hyvännäköisiä heittoja. Jep. Mutta siinä tosiaan on toki toi vasen OB silleen höpöttimillä, että sinne jos jonnekin varmaan tuossa päätyy. Niin, siis totta, siis olihan mullekin aika lähellä itse asiassa tuota OB-töjä, että eihän tuo tuolla niinku kovin kaukana edes ole. Jep. Ja sitten pienintä pilliä, mitä Mukkulan täällä parkilla varmaan on tarjolla. Joo, ja tämäkin kyllä on siis ehdottomasti semmoisia legendaarisia väyliä täällä, minkä kyllä niinku tunnistaa, että mistä tämä on. Kyllä. Siis mä tykkään, tosi siisti väylä. Oh. Ja tuo tuplamanda tuolla lopussa tosiaan pakottaa sen, että tuossa ei sitten myöskään voi fuskata mistään, että sä ihan oikeasti joudut heittämään tuohon keskelle tuon pilliheiton. Ja kyllä se taas vaan laittaa kuumottelemaan. Vaikka tuosta ihan samasta käpistä sen taas jälleen heittäs, mutta sitten kun siinä on mandot yhtäkkiä, niin sitten on yhtäkkiä ihan solmussa, hetkinen, mitä nyt pitää kääntää oikealle, eikö oikeallakin on mandoa, kun vasemmalle, eikö? Ja sitten oot yhtäkkiä ympäri ja ylös alasia heittänyt kuperkeikä ja sitten oot jo 14 väylällä. Jep, ja 14 väylähän on tosiaan 132 metrinen, joten sitten taas aletaan kyllä haastamaan myöskin distasin puolesta. Meinaan tuossa on tollainen oja myöskin ennen korja, mikä tulee tosi mielenkiintoisesti kyllä peliin, etenkin rystyhe kummalla tahansa heitolla. Että se laittaa sut valitsemaan, että haetko sä tohon korille vai pelaatko sä vaan baaria? Totta, siis baaria tässä voi pelata ihan silleen, että pelaa vaan haiserilla, selkeen tohon, no tohon, mistä mä nyt kuvaan tai vähän jopa siitä eteenpäin, ja sitten pirkko sisään. No, niin. Siinä kun on sit ojan vieressä, niin tuohan käytännössä ringissä. Jep, se on. Elikkä sitten voi myös pirkottaa niin, että laittaa sen lähelle tuohon ojan reunaan ja laittaa siitä vaan putin sisään. Kyllä, täysin mahdollinen vaihtoehto myöskin. Hieno väylä kyllä. Ja sitten siellä, joo,
Väylä 15. Joo, joo, nimenomaan väylä 15. Par 4 ja 159 metriä. Ylämäkeä. Ylämäkeä, ja kyllä niinku... Kyllä se on. Se on väylä. Tuollahan sinne... se oikealla menee se väylä. Ja sinne sen haluaa saada. Aa, niin sinne oikealle. Väylälle. No siis joo, mä tavallaan tiedän, mutta sit mulla ei kyllä käynyt mielessä se, että tonne oikealle pitää, vaan minä katsoin, että tuolla suoraan on kori ja yritin heittää sinne päin. Ja kyllä se vaan lirvahti sinne OP yli ja pääsee vähän taas tuoksahtaa, että onko siellä kotka mahiksia. Onko siellä mahiksia? Oliko siinä mahiksia? Oliko siinä muuten mahiksia myöskin? Se oli muuten ehkä vähän liian lähellä. Mutta tällä kertaa, nytten, mä kerron teille. Tuosta kotatte keskiarvo. Tuosta kotatte nyt keskiarvo. Eli Esan lähäri ja mun putti. Niin silloin se on keskellä. Yhdistäkää nuo heitot, niin saatte sitten siitä iiklen. Mutta älkää yhdistäkö avausheittoja, sitten voi olla OP:lla. Totta. Joo. Älkää tehkö niin. Ja väylä 16. Takana kuumotteleva autti, 104, tollanen, mikähän toi olisi? Olisiko se suoraheitto? Kyllähän se suoraheitto on, ja 104 on kyllä yleisesti aika semmoinen mitta, että siinä voi olla, että yleisesti porukka joutuu heittämään vähän jotain leveämpää. Niin sitten se takaa autti tekee tämän väylän tosi hyvin. Se on totta, että kun mäkin pääsin pelaamaan midaria, niin mä tiedän, että ei se tonne niinku pitkäksi mene, mutta sillä pääsee tosi lähelle koria. Jep. No tossa Esa heitti erittäin teknisen. No joo, oonhan mä siellä taas yllättäen aika lähellä, joo, mutta siis erittäin lähelle koria pääsee kuitenkin, kun on monta yritystä ja haluaa näyttää ohjevideon. Jep, se on juurikin näin. Ei pelota niin paljon nuo OP:t. Jep, mutta siitä sitten pelottomasti kohti väylää 17, mikä on taas, ei se mikään helpoin pöydiväylä, koska tossa on OP-alue, minkä sä haluat ylittää ensin, ja sitten vielä kori on kummulla ja kaiken lisäksi vielä korotettu, joten ei mitään helppoa loppua tarjoa tämä väylä. Joo, ei todellakaan. Heitit melkein koriin taas, se on uskomatonta, että voisiko se osua jo välillä? Vois kyllä, kävis. Kyllä. Mä otan tosta lehestä, otan pienet hipsut tosta. Jolla mä saan pienet jarrut, noin, sitten tuohon korjalle tippuu, sitten pienet rollit pyörähdykset sieltä. Ja näin. No, sä et kyllä kattonut loppuun asti sun puttia. Ei sitä aina. Noin vaan. Ai että mikä auringonpaiste kyllä, eli hei. Tuoltahan voisi varmaan foreillakin pelata pirkan, mutta me nyt pelattiin rystyillä. Niin me tehtiin, ja 18 välillä menne. 159 ja... Hyvin, hyvin kivoja bunkkereita on laitettu haastamaan tohon, että niin kuin taas ne on puolestaan kyllä tässä, minkä ne väylät tekee, kuten tästä näkyy. Joo, siis isokätisille just antaa sen, niin kuin, että hei, nyt koitetaanko me sitä eagleä vai eikö me koiteta? Jep. Eli niin kuin, no bunkkerit on sellaisella etäisyydellä, että no ihan helppo on safetata niin kuin ennen niitä. Jep. Joku haiseri vaan, ja sitten heittää joku lähäri. Kyllä. Mutta sitten jos sä haluat vähän niin kuin sitä eagleä taas miettiä, niin... Kyllä se taas vähän tuoksahtaa siltä, että sitä voisi vähän yrittää. Ja sieltä hän ja se bunkkeriin, keppiin ja kyllä. Ja näin. Kyllä. Päästiin näyttämään nyt droneen avulla onneksi, että se ei ole tosiaan potkastu se kiekko sieltä, mikä tuo bunkkerista pois, vaan se joku se vaan työnti sen ja keppi vaan pyörät. OP-tikku olisi jokaisen potkas. Niin, se oli se. No. Eagleihin oli kyllä kiva lopettaa. Oli. Se oli sellainen rata. Oli todellakin. Se oli kiva rata. Ja kiva, kun sä katsoit tämän video. Kiitos sulle. Kiitos Arnelle. Kiitos Fribo-kansalle. Kiitos myös mun puolesta. Ja ei muuta kuin nähdään taas ensi videossa. Näin tehdään. Hei ja hei. Hei hei.